No niin, voidaan aloittaa. Lämpimästi tervetuloa tänne oikeusministeriön järjestämään keskustelutilaisuuteen demokratian ja oikeusvaltion tulevaisuudesta Euroopassa. Tosi kiva nähdä, että meitä on täällä paljon paikalla ja osa on sitten etäyhteyden päässä myöskin mukana. Ja mun nimi on Juha Nieminen ja mä oon oikeusministeriöstä, toimin siellä semmoisen kansalaisuus, tasa-arvo, perusoikeudet ja arvot rahoitusohjelman kansallisen yhteyspisteen hankepäällikkönä ja me ollaan niin kuin oltu järjestämässä tätä tilaisuutta. Ja muutaman käytännön asian mä sanoisin tähän aluksi. Eli etäosallistujille, joita on paikalla, niin te voitte kommentoida kirjoittamalla ja me nähdään sitten ne teidän kommentit ja mahdolliset kysymykset täältä viestiseiniltä paikan päällä. Ja sitten ehkä tästä keskustelun loppupuolella niin voidaan ottaa sitten paikan päältä tai sitten sieltä etäosallistujilta niin kysymyksiä ja kommentteja mukaan. Ja toinen semmoinen käytännön asia, niin tässä keskustelun aikana me laitetaan kiertään osallistujalista ja me toivotaan, että mahdollisimman moni laittaisi siihen joko nimensä tai nimimerkkinsä, jos ei halua laittaa oikeaa nimeä. Ja tätä meidän yhteyspistettä, joka rahoittaa tätä meidän ohjelmaa, niin se on komission osarahoittama ja komissio on asettanut meille tietyt tavoitteet, että kuinka monta tilaisuutta meidän pitää järjestää vuodessa ja kuinka monta ihmistä meidän pitää niin kuin tavoittaa. Ja sen takia me tämmöistä osallistujalistaa sitten kysytään ja jos komissio meille järjestää tilintarkastuksen, niin joudutaan sitten komissiolle luovuttaa tämä lista. Että ihan vaan semmoisesta on kyse. Mutta siinä on oivallinen tilaisuus siinä osallistujalistassa, mikä kohta kiertää, niin myöskin jos haluatte, niin päästä meidän yhteyspisteen sidosryhmärekisteriin ja se tarkoittaa käytännössä, että saatte sitten muutama kerta vuodessa tietoa meidän yhteyspisteen rahoitusohjelman viimeisistä tapahtumista ja siitähän pääsee pois sitten helposti myöskin laittamalla meille vaan sähköpostia. Et suosittelen sitä, jos nämä rahoitusasiat kiinnostaa. Ja mä pidän tässä keskustelutilaisuuden lopuksi sitten semmoisen lyhkäisen tietoiskun, että mikä tämä servo-ohjelma on ja kuka sieltä voi saada rahoitusta ja kenelle se on tarkoitettu. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin mä annan nyt puheenvuoron sitten meidän keskustelun moderaattorille oikeusministeriöstä, Johanna Suurpää, demokratia- ja julkisoikeusosaston osastopäällikkö, ja tuskin valtaan odottaa näiden upeiden vieraiden ja meidän kaikkien keskustelua täällä paikan päällä. Ole hyvä, Johanna. Kiitos paljon, Juha, ja tosiaan meillä on aika iso teema, demokratian oikeusvaltion tulevaisuus Euroopassa ja sille 45 minuuttia, joten meillä tulee olemaan tiiviit puheenvuorot tähän aihekokonaisuuteen. Aivan lyhyesti esittelen meidän panelistit tänään, eli meillä on ensiksi Heidi Hautala, monta asiaa hänkin, mutta Euroopan parlamentin varapuheenjohtaja, Allan Roussas, joka on muun muassa oikeustieteen tohtori ja EU:n tuomarivalintalautakunnan puheenjohtaja, Sixten Korkman, joka on muun muassa tietokirjailija ja talousvaikuttaja. Ja sitten meillä on etänä, mutta yhtä lailla paneelin jäsenenä Leif Hagert, joka on Suomen romaniyhdistyksen ja romaninuorten neuvoston puheenjohtajan ja myös vuoden nuori eurooppalainen 21. Kovasti tervetuloa teille kaikille ja kovasti tervetuloa yleisölle. Jos jää aikaa, niin otetaan lopuksi jokunen kysymys, mutta tiiviisti mennään tämä paneeli kaiken kaikkiaan. Tästä aiheesta, jos ajatellaan nyt vaikka tätä Suomen tämän hallituskauden kulumista, niin eihän me oltaisi silloin aluksi voitu kuvitella, minkälaisia vuosia meillä on, että millä lailla ensiksi globaali pandemia testaa meidän yhteiskunnan erilaisia rakenteita, myös ihan niin kuin kansalaisten luottamusta ja kestävyyttä. Ja vielä vähemmän me ehkä oltaisiin voitu uskoa ja kuvitella, että Eurooppaa ravistelee näinä vuosina laajamittainen sota, joka on asettanut ihan eri valoon nämä meidän perusarvot, demokratian, luottamuksen, kansalaisyhteiskunnan merkityksen, perusihmisoikeuksien toteutumisen ja oikeusvaltio. Eli uskon, että näillä ihan perimmäisillä kysymyksillä on tänä päivänä tietyllä tavalla erilainen valaistus. Mutta tietenkin, jos katsotaan vähän pidempäänkin kaarta ennen näitä viime vuosien dramaattisia tapahtumia, niin jo silloin nähtiin esimerkiksi kansainvälisissä vertailuissa demokratian
indikaattoreiden heikkenemistä. Nähtiin perus- ja ihmisoikeuksien kansainvälisessä kehityksessä esimerkiksi naisten oikeuksien ajamisen vaikeutumista. Myöskin oikeusvaltiopuolella on huolestuttavia kehityksiä myös ihan EU:n sisällä. Hyvin, hyvin ehkä avoimestikin kyseenalaistettu esimerkiksi oikeusvaltion perustekijöitä. Eli meillä on niin kuin monenlaisia asioita. Toki sit Suomi toisaalta pärjää hyvin kansainvälisissä vertailuissa, että aivan ylenpanttiseen synkistelyyn ei ole varaa, mutta toisaalta ei myöskään ole varaa siihen, että me oltaisiin ikään kuin naivisti sitä mieltä, että nämä trendit ei meitä koske. Eli tämän tyyppisellä virityksellä mentäisiin tähän keskusteluun ja ehkä hyvä katsoa aivan erityisesti, kun meillä on niukasti aikaa, niin juuri sitä niin kuin suhdetta, miten esimerkiksi kansainväliset ja eurooppalaiset tapahtumat heijastuu Suomeen ja mitä toisaalta Suomi voisi entistä enemmän tehdä EU:ssa ja ehkä laajemminkin. Mä pyytäisin tähän alkuun nyt sitten panelisteilta, olemme ajatelleet noin 3 minuutin pieniä katsauksia, että pyytäisin vähän näiden aihepiirien ympäriltä, jota mainitsen, tuomaan ajatuksia tähän keskustelun pohjaksi. Ja Heidi Hautala, jos voisit aloittaa Euroopan tulevaisuuden demokratian ja kansalaisyhteiskunnan näkökulmista, ja juuri ehkä tämä Eurooppa-Suomi-korrelaatio voisi olla yksi siinä, niin mitä ajatuksia tulee mieleen, ole hyvä. Joo, kiitos Johanna, ja mainiota, että oikeusministeriö järjestää tämän tilaisuuden. Ajattelen, että tämä Venäjän laiton hyökkäyssota Ukrainaan osoittaa sen, mitä äärimmillään tapahtuu, kun oikeusvaltion luomat pidäkkeet on poissa. Ja tämä on se, mikä meitä Suomessa suuresti järkyttänyt. Ja näemme myöskin, että maailmassa on ollut jo useamman vuoden ajan havaittavissa tämmöinen eräänlainen arvojen sota. Ja oikeastaan se on aika pelottavaa, kun ajattelee, että nämä niin kuin yksinvaltaiset, autokraattiset, illiberaalit, epädemokraattiset valtiot niin hakevat nyt kovasti toistensa tukea. Ja heidän vastustajansa on se, mitä Euroopan unioni ja me suomalaisina haluamme edistää. Ja tässä katsannossa niin ajattelen, että on ollut erittäin viisasta, että Puolan ja Unkarin kaltaisiin kehityskulkuihin EU:ssa on puututtu, niin kuin, en tiedä onko puututtu riittävän ajoissa, koska siinä on ollut erilaisia syitä, miksi oltaisiin voitu toimia aikaisemminkin. Osa liittyy eurooppalaisiin puolueisiin esimerkiksi, josta ehkä vähemmän puhuttu. Mutta että joka tapauksessa on selvinnyt se, että melkein kaikki, mille EU rakentuu, liittyy oikeusvaltioon ja demokratiaan. Ja sen takia me puhutaan erittäin keskeisistä asioista. Ja nyt on käynyt myös ilmi, että Suomessa voi olla tiettyjä uhkia Unkarin tapausten, Unkarin kehityskulun valossa, että me ehkä, suojaako meidän perustuslakikaan riittävästi demokratiaa ja oikeusvaltiota. Että Kari Kuusiniemi otti tämän asian esiin, ja toivon ja uskon, että tullaan tekemään ehkä myös esityksiä, jotka varmistaa sen, että esimerkiksi poliittinen yksinkertainen enemmistö ei voi vaikka jonkun tulevan hallituksen muodossa niin kuin kumota keskeisiä oikeusvaltioelementtejä. Ja sitten kaikessa tässä on EU:ssa kuitenkin ollut semmoinen vahva reaktio, että kansalaisten pitää pystyä puolustamaan oikeusvaltiota, kansalaisten oikeuksia, vähemmistöjä. Ja tämä nyt, meillähän on tässä nyt läsnä tämä CERV-ohjelma. Eli se luotiin nimenomaan sen takia, että EU voisi tukea kansalaisten toimintaa tasa-arvon, yhdenvertaisuuden, oikeuksien ja arvojen puolesta, ja olisi mielenkiintoista kuulla, miten sitä esimerkiksi, minkälaisia kokemuksia Suomessa on siitä. Mutta näillä ajatuksilla ajattelin tämän avata omalta puoleltani. Kiitos, keskeisiä teemoja. Sixten Korkman, olet todennut demokratian ihmisoikeuksien olevan hyvän yhteiskunnan mittareita, niin miten tässä meidän tämän päivän kontekstissa avaisit tätä ajatusta, ole hyvä. No ensinnäkin totean, että jos etsitään yhteiskunnalle arvoperustaa, niin vanhin ja länsimaissa laajimmin omaksuttu on ajatus siitä, että ihmisen arvoa pitää kunnioittaa. Se löytyy jo antiikin maailmasta, sen omaksui kristinusko, se on valistuksen keskeisiä teemoja, vaikkapa Immanuel Kant, se on humanismin, se on liberalismin ytimessä. Ja se on esimerkiksi Francis Fukuyaman tutkimusten mukaan ja historian katsauksen mukaan, niin se on se järjestelmä, joka kuitenkin on palvellut meitä parhaiten, koska sen puitteissa voidaan sovittaa yhteen kansalaisten ristiriitaisia
tavoitteita ja pyrkimyksiä ajautumatta keskinäiseen taisteluun. Ja haluan ehkä toiseksi asiaksi tässä yhteydessä toistaiseksi vain sanoa, että kysymys ei ole pelkästään juridinen missään tapauksessa. Se ei ole kysymys, ei ole asia, jota voidaan ratkaista oikeusministeriössä, vaikka kuinka tärkeä sen rooli onkin, en lakaa sitä kiistä, vaan tämä on mitä suurimmassa määrin myöskin taloudellinen kysymys. Ja kulttuurikysymys, että jos ajatellaan vaikka historian kokemusta, niin myönteinen talouskehitys tukee suvaitsevaisuutta ja arvoja, jotka ovat hyviä demokratian kannalta. Huono talouskehitys ja kriisit nakertavat sitä, kuten myöskin suuri eriarvoisuus. Tästä kertoo 30-luvun karmeat kokemukset, tästä kertoo globaalin finanssikriisin jälkeiset vuodet, joka on ruokkinut äärioikeistolaista populismia, joka on demokratian kannalta pulmallista. Ja myöskin sitten historia sillä tavalla, että jos demokratia on juurtunut jonnekin, niin se saattaa säilytä vaikeissakin olosuhteissa, kuten Suomessa 20-luvulla. Mutta jos demokratiasta ei ole kokemusta, ei ole sitä perinnettä, niin silloin sitä on tavattoman vaikea juurruttaa, josta nyt Venäjä on meidän kannaltamme ehkä läheisin esimerkki. Mä voisin tähän lopettaa. Kiitos. Tässä on korostettukin juuri tätä esimerkiksi oikeusvaltion roolia ja se, mitä on nähty näitä Venäjänkin tilanteesta, että mitä tapahtuu, kun oikeusvaltion suojaa ei ole, ja tämä historiallinen konteksti on tässä tietysti olennainen. Miten näet, Allan Roussas, miten oikeusvaltio suojaa demokratiaa ja kansalaisyhteiskuntaa? Niin sanotun illiberaalin demokratian kannattajathan aika usein väittävät, että on vähintäänkin jännitettä tai jopa ristiriitaa toisaalta demokratian ja toisaalta oikeusvaltion välillä. Demokratia, se on niin kuin kansan tahto, ja sitten jos jotain vanhoja höperöitä tuomareita, jotka sotkeentuu niin kuin siihen, niin se vaarantaa kansan tahdon toteutumista. Ja tämä kansan tahto on usein tässä yhteydessä juuri niin kuin vedotaan. Pitää kysyä, mikä mahdollistaa esimerkiksi Venäjällä sen, että vaalit on farssi. Se on se, tai se on varmaan monta tekijää, mutta yksi tekijä on ilman muuta tämmöisen itsenäisen juridisen kontrollin täydellinen puuttuminen. Mä rohkenisin mainita tämä esimerkin USA:n viime presidentinvaaleista. Siellähän, niin kuin hyvin tiedämme, entinen presidentti edelleen väittää kiven kovaa, että vaalit oli jonkinlainen väärennys. Se on kai ilmiselvästi, tai hän ei siihen edes itse usko, mutta tämä oli niin kuin pyrkimys. Ja nythän olemme oppineet, että siinä oli aika lailla ihan todellistakin pyrkimystä niin kuin sen vaalin tuloksen jonkinlaiseen muuttamiseen tai kumoamiseen. Mutta yksi piirre tätä sotkua oli se, että hän tai hänen lähimmät apulaisensa, kannattajansa nostivat yli 60 oikeusjuttua eri tuomioistuimissa sekä liittovaltiotasolla että osavaltiotasolla. Ne kaikki hävittiin. Ja myös silloin, jos oli herra Trumpin nimittämiä tuomareita, hän oli siitä aidosti hämmästynyt. Hän sanoikin, että miten se on mahdollista, että henkilö, jonka minä olen nimittänyt, nyt niin kuin asettuu minua vastaan. Voimme vain kysyä, että miten olisi, mikä olisi tilanne tänään Yhdysvalloissa, jos tämä temppu olisi onnistunut? Et siellä tämä tuomioistuinlaitoksen jonkinlainen itsenäisyys kuitenkin säilyy ainakin tämmöisissä selvissä tapauksissa. Se on sitten eri asia, että tiedämme hyvin, että esimerkiksi USA:n korkea oikeus on hyvin, hyvin voimakkaasti politisoitunut. Mutta se on jonkinlainen minimitaso kuitenkin tässä näköjään oli. Jos sitten mietitään niin kuin Eurooppaa, niin on hyvin todennäköistä, että yksi syy, miksi
Unkarissa ja Puolassa, varsinkin niissä, on pyritty tuomioistuinlaitoksen alistamiseen, on, jotta mahdollistettaisiin se, että voidaan tehdä sitten muita asioita, puuttua sananvapauteen eri tavoilla, mutta ehkä myös vaaleihin, miten vaalit järjestetään, jollain tulla ihan tavallaan niin kuin demokratian ytimeen. Onneksi ei kai vielä, en ole asiantuntija, mutta ei kai vielä voi sanoa, että Puolassa tai Unkarissa nämä vaalit olisi niin kuin vastas Venäjän vaaleja. Mutta kyllä Unkarissa niin kuin tätä vaalijärjestelmää on järjestelty. Ja siinä on kieltämättä kaikilla, myös Suomella, aikamoinen liikkumavara, että miten vaalisysteemi niin kuin järjestetään. Joku raja siinä kuitenkin pitää olla, että tämmöinen avoin manipulaatio olisi mahdoton. Ja jotta siihen taas päästään, niin tarvitaan riippumattomia tuomioistuimia ja muita juridisia kontrollikeinoja. Niin tämä juuri osoittaa sen, että se ei ole vain joku tämmöinen niin kuin kauniiden puheiden yhteys, vaan se on ihan elimellinen edellytys, siis demokratian elimellinen edellytys on tämä oikeusvaltiopuoli. Aivan, Suomihan on perinteisesti painottanut hyvin paljon muun muassa EU:ssa oikeusvaltion, demokratian ja perus- ja ihmisoikeuksien yhteenliittoutumista, ja tällainen esimerkki sen hyvin myös osoittaa. Eli demokratia edellyttää riippumattomia tuomioistuimia tämmöisenä kontrollina, mutta edellyttää myös esimerkiksi sananvapauden toteutumista, eli myös tämä perus- ja ihmisoikeusnäkökulma on erittäin vahvasti läsnä. Jos puhutaan oikeusvaltiosta ja demokratiasta, niin on tietysti niin kuin tärkeää kysyä, että kenen kannalta, ja ottaa huomioon kansalaisyhteiskunnan ja myöskin tavallaan kansalaisyhteiskunnan moninaisuuden näkökulmaa. Meillä on eri-ikäisiä ihmisiä, meillä on eri lailla eri taustaisia ihmisiä. Ja olisinkin seuraavasti kysynyt Leif Hagertilta, että miten kansalaisyhteiskunnan nuorten osallistumisen ja yhdenvertaisuuden näkökulmasta tämä päivän teema näyttää. Ole hyvä. Kiitos. Mä lähtisin myös tuolla kulmalla liikkeelle, että tämä, miten Venäjä toimii, niin tämä hyvin alleviivaa sitä, että miten tärkeätä nämä oikeusvaltioperiaatteet, kun toimitaan niiden mukaan, niin se tärkeys tulee siitä esille. Sitten mä mietin myös tätä teemaa tässä, että kuinka tärkeää on edistää, kun on yhteiskunnassa semmoinen hyvä tasainen jakso, kuinka tärkeää on silloin edistää esimerkiksi yhdenvertaisuutta, koska silloin kun tulee kriisejä, tulee pandemia tai tulee sotaa, niin ne useimmiten ensimmäisenä joutuu ne seuraukset kokemaan jo heikossa asemassa oleva vähemmistö, ja monesti he joutuvat ottamaan sen kovimman osuman siitä. Ja tämä mun mielestä niin kuin on todella painava syy sille, että miksi täytyy yhdenvertaisuutta tosi ponnekkaasti edistää, että silloin jos tai kun tulee erilaisia kriisejä, niin silloin kaikilla olisi tavallaan samanlainen yhdenvertainen mahdollisuus myös selvitä niistä kriiseistä. Mä mietin esimerkiksi romaninuorten osallisuutta, niin siihen tosi paljon vaikuttaa se asema, missä me ollaan yhteiskunnassa, se, että kohdataan paljon rasismia ja tavallaan, että meidät on niin kuin läpi Suomen historiankin Suomessa niin kuin ulkopuolistettu, että tavallaan, että tehty selväksi, että me ollaan osa niin kuin sitä käsitettä suomalaisuus, ja sama on niin kuin muualla Euroopassa, että romanit kohtaa tätä samaa asennetta ja tyyliä. Ja mun mielestä, jos me halutaan saada ihmisiä ja nuoria, vähemmistötaustaisia nuoria osallistumaan myös, niin
se tarkoittaa, että meidän pitää myös edistää yhdenvertaisuutta, se lisää osallisuutta ja myös semmoista halua vaikuttaa. Tämä mukaanottamisen teema ja myöskin sitä kautta varmasti semmoinen luottamuksen teema, koska tuskin demokratia, ei myöskään oikeusvaltio voi toimia, jos ei siihen luoteta, ja tämä tietysti pitäisi olla yhtä lailla kaikkien saavutettavissa. Kiitos näistä. Mennään eteenpäin ja mennään vähän lähemmäs demokratiateemaa vielä. Suomessa valmistellaan parhaillaan tämän hallituskauden päätteeksi ja seuraavaa pohjustamaa demokratiapoliittista tämmöistä yleistä periaatepäätöstä. Ja ehkä olisi mielenkiintoista kuulla nyt näiden johdantopuheenvuorojen pohjalta, että mitä niin kuin erityisesti nyt suomalainen demokratia tässä ajassa kaipaisi. Ja sanotaan nyt Sixtenissä korostit kiinnostavasti tätä toisaalta historiaulottuvuutta ja toisaalta sitten oikeuden, talouden ja kulttuurin yhteen kietoutumista, mutta jos siitä tullaan ihan niin kuin tavallaan suomalaisen demokratian vaatimiin toimenpiteisiin, niin mitä erityisesti haluaisit ottaa esiin? Sanoin ensinnäkin, että kyllä se niin varmaan on, että Suomi on poikkeuksellisen turvallinen tapaus, että meillä on niin pitkät perinteet, meillä on niin suuri yhteisymmärrys tämän asian tärkeydestä, että en olisi nyt silmiinpistävän huolissani tällä hetkellä. Viittaisin sen sijaan, tässä pari päivää sitten oli Financial Timesissa mun päivittäinen lehti, niin siinä oli tämän pääekonomisti, jota mä arvostan, tämän Martin Wolfin artikkeli, jossa hän kertoo juuri kuinka Yhdysvalloissa kenties kaadetaan demokratia seuraavan presidentti Trumpin kaudella. Ja minusta se oli kyllä vähän kylmäävä, että ensinnäkin täytyy manipuloida vaalijärjestelmää, ja sitähän republikaanit tänä päivänä tekevät hyvin ahkerasti Yhdysvalloissa. Toisiksi pitää saada oikeusvaltio hyppysiin koko sekä tuomioistuin järjestelmä että sitten poliisilaitos ja muut, verojärjestelmä ja myöskin sitten täytyy neutraloida tai eliminoida oppositio ja ennen kaikkea hiljentää media. Ja tätähän on tehty eri maissa, mutta kaikilta, ja mä sanon, median rooli on tavattoman tärkeä. Jos ajatellaan vaikkapa Venäjää, niin tokkopa tuo sota olisi syttynyt, jos Venäjällä olisi ollut vapaa media. Eikä se jatkuisi tänä päivänä, jos olisi vapaa media, että sitä neljättä valtiomahtia voi kyllä korostaa. Mutta tosiaan niin kyllä näitä on, ja jos tämä nyt Yhdysvalloissa tapahtuu, ja se ei ole millään tavalla hirveän kaukaa haettu ajatus, niin kyllähän se lyö leimansa koko läntisen maailman kehitykseen. Kuten myöskin, että tämän Ukrainan sodan lopputulos on tavattoman tärkeä meidänkin kannaltamme. Sitten sanoisin vielä, ja liittyy tähän, mitä Haagert sanoi äsken, että mä itsekin ajattelen kyllä, että kyllä se on tavattoman tärkeää, että me pyrimme edistämään vakaata taloudellista kehitystä, johon ei tule äkillisiä syviä kriisejä, ja että me kannamme huolta siitä, että eriarvoisuudesta ei tule liian räikeä, että hyvinvointivaltio täyttää tehtävänsä, että kansalaisyhteiskunta on toimiva, ettei käy niin kuin määrätyissä angloamerikkalaisissa maissa, jossa uusliberalismi on johtanut sellaiseen polarisaatioon ja segregaatioon, ettei ihmiset enää ole toistensa kanssa missään tekemisissä. Ja silloin keskeinen ymmärrys kyllä lakkaa, ja silloin on pelkästään halveksitaan toisia ja vihataan toisia. Tämä ei ole meidän todellisuutta, mutta pitäkäämme kiinni niistä asioista, joita me olemme toistaiseksi hoitaneet hyvin. Kiitos. Tämä on juuri näin. Nähdään myös, että on kuitenkin tärkeää hyvässäkin demokratiassa, joka meillä onneksi on luottamusyhteiskunta vielä varsin pitkälle, niin huoltaa kysyä kysymyksiä, miten voimme edistää ja viedä eteenpäin. Allan toi tässä esiin tätä oikeusvaltio- ja demokratian suhdetta, joka on ymmärretty hankalaksikin, mutta jos käännät sitä katsetta Suomeen, niin mitä kysymyksiä nousee? No mä ensinnäkin sanoisin, että jos mietitään poliittisen järjestelmän ydinkysymyksiä, jotka on niin kuin perustuslain tasolla, niin meillähän on suhteellisen tuore kansainvälisvertailussa perustuslaki, enkä nyt itse näe mitään sellaisia suuria muutostarpeita siltä osin, mitä tulee niin kuin eduskunnan asemaan ja hallituksen ja eduskunnan välisiin suhteisiin ja vaalijärjestelmään ja niin edespäin. Mutta toiseksi olisin kovasti samaa mieltä Sixtenin kanssa siitä, että juuri tämä, että olemme kaikki samassa veneessä, ja se ei ole vain juhlapuhetta, vaan että tämä pohjoismainen hyvinvointivaltio niin kuin säilyy ja kehittyy ja tämä tasa-arvo varmistuu, niin ne on niin kuin aivan olennaisia seikkoja. Sitten kolmanneksi niin palaan tähän kysymykseen oikeusvaltiosta, että mainitsit jo
Heidi taisi mainita, että korkeimman hallinto-oikeuden presidentti Kari Kuusiniemi noin vuosi sitten otti puheessaan, ja hän on sitten jatkanut tätä keskustelua myöhemmin. Sitä, että itse asiassa jos miettii tällaisia mahdollisuuksia saada Suomen tuomioistuinlaitos poliittiseen kontrolliin, niin se tilanne paperilla ei ole ihan ihanteellinen Suomessa, tai ainakin se on asia, jota kannattaa miettiä. Ja niin kuin hän myös sanoo, niin jokaisen valtion pitää aina katsoa peiliin, ettei missään valtiossa tämä oikeusvaltio ole tavallaan niin kuin riittävän hyvin ankkuroitunut. Ja siinä on muun muassa tällainen, en vitsi mennä kaikki yksityiskohtiin, mutta USA:ssahan puhutaan tai käytetään tämmöistä termiä kuin court packing, eli jos ei tuomioistuimen nykyinen kokoonpano miellytä poliittisia päätöksentekijöitä, niin sitten nimitetään riittävä määrä lisää tuomareita ja sellaisia, joista voi odottaa, että ne ovat myötämielisiä hallitukselle, niin tämä on niin kuin ainakin teoriassa mahdollista myös Suomessa, koska ei ole perustuslaissa sanottu, että kuinka monta tuomari on korkeimmassa oikeudessa ja korkeimmassa hallinto-oikeudessa tai muissa tuomioistuimissa. On myös tuomareiden nimitysjärjestelmään kannattaisi ehkä pohtia jälleen kerran ja niin edespäin. Niitä on sitten liuta tällaisia asioita, mutta musta tuntuu, että nimenomaan ei vain oikeusvaltion, vaan nimenomaan demokratian kannalta, niin on hyvin tärkeää, että näitä jopa tai myös Suomessa pohditaan. Kyllä, on paljon asioita, mitkä toteutuu meillä tietyllä tavalla tässä oikeuskulttuurissa ja tässä luottamuksen ilmapiirissä. Onko itsestään selvää, että ne toimisi samalla lailla, jos nämä premissit muuttuvat? Tätä me joudutaan myöskin nyt ministeriössä, kun varustaudutaan seuraavaan hallituskauteen, niin miettiä ehkä astetta tarkemmin kuin aikaisemmin. Mm. Miten Leif, nyt jos katsotaan tarkemmin nimenomaan Suomen kannalta ja kansalaisyhteiskunnan kannalta, niin minkälaisia toimia sinusta olisi tarpeen ensisijassa harkita? No ylipäätänsä se, että ihmisillä on vahvistaa sitä tunnetta, että he pystyvät itse vaikuttamaan. Ja jotenkin sillain, että politiikka on myös esimerkiksi, missä tehdään päätöksiä, niin että se on myös kaikkia varten. Tällä hetkellähän, no mä toivoisin, että esimerkiksi me nähtäisiin eduskunnassa enemmän eri vähemmistöryhmistä tulevia henkilöitä, jolloin myös se ääni olisi moninaisempi ja jolloin myös nousisi esille niitä asioita, joita tällä hetkellä ei nouse. Ja mä tuun romanin näkökulmasta, niin en ole pahemmin kuullut, kun tehdään päätöksiä, mitkä koskee Suomea, että siellä olisi huomioitu mitenkään esimerkiksi sillä erityisesti romaneet, mä puhun niin kuin isoista linjoista, esimerkiksi kun on ollut aiheena romaneiden, ei kun ylipäätänsä Suomessa toi työllisyyden nostaminen, niin ei olla, kun siitä ollaan käyty keskustelua, niin mä olisin ollut todella mielissäni, jos mä olisin kuullut, että oltaisiin nostettu esille myös siinä yhteydessä se, kuinka romanit kohtaa esimerkiksi paljon syrjintää siinä, kun pyritään työelämään. Ja että jos se haaste oltaisiin nostettu esille. Ja jotenkin mä uskon, että jos esimerkiksi romani nuoret ja myös vanhemmatkin romanit, että jos he kuulisivat, että siellä näissä päivän politiikkakysymyksissä, että siellä myös huomioitaisiin meitä, ajateltaisiin meitä, niin se myös varmasti kannustaisi monia pyrkimään myös sinne itse päättämään. Koska tällä hetkellä se näyttää siltä, että se on paikkaa, jossa meitä ei ole, ja se myös laittaa miettimään, että onko meillä sijaa silloin siellä. Vaikka totta kai, että siellä on kaikilla sijaa, mutta tämä on semmoinen yksi, minkä mä oon pistänyt merkille. Ja mä olin tuossa alkukesästä Unkarissa, yksi tuommoinen työjuttu siellä, ja mä olin yllättynyt, kun se tilaisuus, mikä siellä pidettiin, niin sinne osallistui paikallisia romaneita. Ja siellä oli 3 romani kansanedustajaa. Ja me ollaan täällä Suomessa totuttu narratiivin, että
täällä romaneiden asiat parhaiten niin kuin Euroopassa. Mutta että jossakin kohtaa tuolla Unkarissa on menty jopa ohi meistä. Ja se on vaan hyvä asia, mutta niin kuin toivoisin, että tässä myös se suunta, mihin meilläkin alettaisiin menemään. Lisäisin vielä loppuun, tiivistän siis, tai yhteenvedän, että semmoinen representaatio tuolla, kun tehdään päätöksiä ja ollaan näkyvissä viroissa, niin varmasti jokainen vähemmistö taustainen haluaisi, että siellä näkyisi myös heikäläisiä, jos näin sanotaan. Kiitos. Kiitos. Tosiaan representaatio, kuuluminen yhteiskuntaan ja kokemus siitä, että voi vaikuttaa yhteiskuntaan, ihan olennaisia. Heidi, tämän kierroksen lopuksi mainitsit viimeksi siitä oikeusvaltion elementistä Kaari Kuusiniehyn mainitsemat vahvistus, ainakin tarpeet tai keskusteluavaukset. Miten tämä suomalainen demokratia, mitä jos ajattelisit, mitä sinusta erityisesti pitäisi huolto korjata siinä, niin mitä ajattelisit? No, minusta tässä on käytetty oikein hyviä puheenvuoroja siitä, että tämä luottamus ja tunne siitä, että on osa jotakin yhteisöä, ehkä laajemmin yhteiskuntaa, sehän voi ulottua jopa ihan globaalitasolle, jotkut kokevat olevansa globaali kansalaisia ja kuitenkin ankkuroituu sinne, missä he elää ja vaikuttaa. Että miten tätä voidaan edistää? Että siinä tulee tämä, minusta ihan selkeästi tämä ikään kuin taloudellinen, kulttuurinen, ehkä niin kuin koulutuksellinen yhdenvertaisuus. Ja meillä on tietysti hirveän paljon niin kuin sitoumuksia ja lupauksia näistä asioista, mutta sitten minusta tuntuu, että kuitenkin käytännön päätöksenteossa niin ehkä tavallaan just tämä Leif Agetin näkökulma siitä, että muistettaisiin, että se yhteiskunta on monimuotoisempi ja se pitää niin kuin aktiivisesti ottaa mukaan, että niitä tekoja pitää sitten tehdä, että kas kummaa, että kaikki Helsingin päättäjät haluaa vähentää tätä niin kuin asuinalueiden eriytymistä, segregaatiota, mutta kuitenkin sitä koko ajan lisääntyy, että mikä, ratkaistaanko tällainen ongelma jossain. Mutta sitten ajattelen sitä, että meillä on niin kuin leimallisesti kuitenkin ollut tällainen edustuksellinen poliittinen järjestelmä, ja tämä representaatio on tosi tärkeä, josta liittyy. Mutta sitten ajattelen, että meillä on varaa niin kuin lisätä tätä tämmöistä kansalaisten suoraa osallistumista. Ja silloin kun Tuija Brax oli oikeusministeri, niin hänhän vaikutti vahvasti siihen, että meidän perustuslaissa on tämä kansalaisaloite. Mm. Ja mä pidän sitä kyllä hyvin onnistuneena avauksena. Et kun mä katson, että se on tuonut esiin semmoisia ehkä niin kuin yhteiskunnallisia tabuja, jotka estää niin kuin järkiperäisiä päätöksiä. Mä ajattelen nyt tämä tuore esimerkki, josta on kansalaisaloite kai saavuttanut eduskunnan, se 50 000 allekirjoitusta on täyttynyt mun tietääkseni, koskee näitä niin kuin huumeiden käyttäjien käyttöhuoneiden kokeilua, joka on ehdottomasti järkiperäinen ratkaisu, jos ajatellaan, että haluttaisiin vähentää huumeiden käytön haittoja. Mutta jostain syystä se on tabu poliittisille puolueille. Puolueet eivät kykene tällaisiin aloitteisiin ainakaan niin kuin enemmistöllä. Et nämä kansalaisaloitteet tuo esiin sellaisia asioita, jotka eivät nouse muuten. Ja totta kai eduskunnalla on jonkinlainen pidäke sitten, että kaiken maailman aloitteita ei sitten niin kuin viedä läpi, jotka eivät ole perusteltuja. Mutta se auttaa mun mielestä edustuksellista päätöksentekoa. Suomi ei ole Sveitsi. Mä itse mielellään eläisin Sveitsin kaltaisessa järjestelmässä, jossa on 4 kertaa vuodessa mennään niin kuin R-kioskille täyttämään kansanäänestyslappuja. Olisin varmaan ihan useimmista jotain mieltäkin ja kampanjoisi niiden puolesta, mutta nämä vois myös lisätä sitä niin kuin ikään kuin kansalaisten keskustelua ja osallistumista, niin kuin, että jokaisessa kahvipöydässä puhuttaisiin yhteiskunnan asioista. Musta se on parantunut Suomessa, se on musta lisääntynyt. Et enää ei ole niin, että jos puhuu politiikkaa, niin se on niin kuin heti semmoinen, että stigma tai jotenkin kielletty, että siitä ei saa puhua. Että mun mielestä Suomi on kehittynyt tässä suhteessa hyvän osallistavampaan suuntaan. Me voitaisiin vielä vahvistaa näitä instituutioita. Esimerkiksi paikallistasolla niin kuin tällaista osallistavaa budjetointia, jossa kansalaiset on mukana niin kuin keskustelemassa siitä, että mihin niitä verovaroilla saatuja rahoja sitten käytetään, että onko se jäähalli vai onko se joku laaja puistohanke. Ihmisillä on ihan perusteltuja näkemyksiä näistä asioista. Kyllä, kiitos. Eli yhteiskunnan monimuotoisuuden ymmärtäminen ja mieltäminen ja sitten jatkuvasti uusien osallistumismuotojen huoltaminen ja tuottaminen varmasti on kyllä ihan olennaisia tässä muutoksen ajassa, jotta suomalainenkin demokratia ja oikeusvaltio elää. Nyt mä kysyisin, meillä on ehkä yhteen yleisökysymykseen tai pariin olisi varaa ainakin nyt yhteen ja otetaan nyt siitä, ole hyvä.
Yeah, sure. Thank you very much. Okay. Please, can you introduce yourself? Of course, sure. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Piotr Rychlik. I'm the ambassador of Poland to Finland. I would like to thank the distinguished moderator and panelists for your very interesting remarks, as well as to translators for their excellent work. I would like to make three quick references to your... Very briefly, please. Sure. I will. I will respect the time constraints. First of all, as my country was mentioned in your remarks, I would like just to say that from our experience, many of these discussions concerning rule of law in Poland remain on very general level, and we see general lack of willingness to get in more into substance. Because when we get more into substance, it turns out that most of the solutions adopted in last years in Poland are quite similar to those in other European countries, or are even less political. So that's my first remark. Secondly, I would like also to assure you that we have a 1,000-year tradition of statehood, and our constitution of 1791 was the first constitution in Europe. So there's a long tradition of freedoms and rights in Poland, and I can assure you that Polish society would never accept any government or authority that would like to limit their personal liberties. It's actually in our DNA, despite difficult history after Second World War. There's absolutely no threat to the freedom of speech. Actually, the freedom of speech is at very good level, and the level of media pluralism, I think, is even higher than in many European countries. And thirdly, you mentioned also Russia in your interventions, and when we speak about Russia, it turns out that there are not Poland, but some other European partners that may have some problems with respecting rule of law and democracy, because after attack on Georgia in 2008, after the annexation of Crimea in 2014, many European states decided to further increase their economic ties with Russia, which gave Russia economic resources, revenues to buy weapons, which now kill people in Ukraine. So in that regard, the focus should be also on some other European partners. Once more, thank you very much for the possibility to be present at this panel. Thank you. Thank you so much. We are running out of time, but maybe, I don't know if there's very brief reaction from any of you, or there wasn't a direct question, so in case not, then can I just thank you? We need to leave a few minutes still for the CERP program. Do you think, Juha, it's time for you to get started on yours? Do we have time for one more? Yeah, it might be a good time. It takes about 5 minutes. Thank you. Okay, well, we'll take a very brief comment from him, from there. Yeah. Kiitos. Mun nimi on Mikko Salo. Edustan täällä Faktabaaria. Quick remark to the media pluralism question. I wouldn't really like to fact check that one. But my question was more on, I mean, really important discussions on all aspects, but something that was, I believe, missing was the digital side of it. I know it's not your Ministry of Justice, so to say, direct competence, but it has a huge implications. And we are working with Sitra currently on the digital power and participation, so to say. And these are the essential things, especially if we want to take the youngsters on board, and we have to. And I mean, before they sink into the quite Orwellian world that is unfortunately coming also to Finland. In this regards, I mean, just that perhaps there is time for quick remarks on the digital side, if it's important. But I would like to make an announcement, because with Sitra we are organizing a democracy drinks on 15th of September, and you will find it on Sitra website, and there it might be exactly fora for this kind of new forms of participation on the digital area. Thank you.
right? Surely digitalization relevant for the rule of law, for human rights and for democracy these days. Haluatko joku? Hyvin lyhyesti. Joo. Siis, että tämä ulottuvuus on tosi tärkeä, että varmasti tämä kansalaisten halu ja kyky osallistua päätöksentekoon kumpuaa aika paljon näistä uusista digitaalisista mahdollisuuksista, johon sitten liittyy myös nämä varjopuolet, joista Mikko Salo myöskin on hyvin perillä, eli disinformaatio ja manipulaatio. Mm. Että siinä se niin kuin kriittinen lukutaito, koulutus on varmaan se, mitä meidän pitää täällä Suomessakin painottaa. Ja yhdenvertaisuusasiat, joita Leif Hagert on tuonut esiin, on tässäkin kontekstissa todella tärkeitä. Mutta nyt mä kiitän todella paljon. Olisin mielelläni kysynyt teitä vielä yhtä sun toista, mutta tässä tuli erittäin keskeisiä pointteja. Kiitos tästä ja lopuksi vielä puheenvuoro Juhalle Sero-ohjelmalle. Ole hyvä. Hyvä, kiitos. Erinomaisen mielenkiintoinen keskustelu ja tätä olisi ollut kyllä kiva jatkaa vaikka kuinka pitkään, mutta aika laittaa siihen rajat, niin otetaan ihan tässä semmoinen muutaman minuutin tietoisku sitten, että miten tätä demokratiaa ja oikeusvaltion kehitystä voi viedä käytäntöön. Ja tässä eräs hyvä uusi mahdollisuus siihen, niin siitä haluan sitten kertoa. Ja tuolta näkyykin sitten esitys tuolta kuvaseiniltä. Eli meillä on nyt Suomeen sitten perustettu yhteyspiste tämmöinen kansalaisuuden, tasa-arvon, perusoikeuksien ja arvojen rahoitusohjelmaan. Ja mä tosiaan toimin sen yhteyspisteen hankepäällikkönä nyt, ja meidän tehtävä on sitten levittää tästä nyt sitten tietoa, että on aika uusi ja kaikki ei varmastikaan tästä ohjelmasta paljon tiedä, osa ei ehkä kuullutkaan ja osa ehkä tietää enempikin. Niin ihan lyhyesti vaan ja sitten meiltä saatte lisätietoa myöhemmin. Mutta esityksen rakenne olisi silleen, että ensiksi pikkasen kerron näistä Sero-ohjelman perustiedoista ja sen jälkeen sitten pikkasen näistä meidän yhteyspisteen toiminnasta. Oikealla kuvassa näette, nämä nimet on vähän hankalia ja pitkiä näissä. Onko suomenkielistä ja englanninkielistä yleensä käyttäen tuota Sero-ohjelmaa, koska se on lyhyt ja kätevä. Mistä se tulee sitten, niin sieltähän se näkyy, että Citizens Equality Rights and Values EU Funding Program. Ja visuaalinen ilme on ton tyyppistä, että jos näette ton tyyppistä väriä, niin sit saattaa olla tämä ohjelma kyseessä. No ensiksi ihan näistä perustiedoista tietysti saattaa kiinnostaa, että kenelle tämä on ja sopisiko tämä rahoitus ehkä meidän organisaatiolle. Tämä on monillekin tarkoitettu, mutta erityisesti kansalaisjärjestöille. Että se on se pääkohderyhmä, mutta myöskin on hyvä huomioida, että siellä on paljon muitakin kohderyhmiä. Siellä on julkisen sektorin toimijat eri tasoilla, tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustoimijat, sieltä löytyy voittoa tavoittelemattomat yhteisöt, liitot, koulutus- ja tutkimuslaitokset ja niin edelleen. Ja sitten tietysti tämän Sero-ohjelman tavoite, että mihinkä tämä nyt tähtää, siinä on tuommoinen juridisempi peruste, mutta jos mä lyhyesti vaan tässä sanon, niin suojella Euroopan unionin perusoikeuksia ja arvoja. Tämän rahoitusohjelman koko kaudelle 2021-2027 on 1,56 miljardia euroa, eli kyseessä on aika mittava rahasto, ja toivotaan totta kai, että suomalaiset tästä saisi tietoa ja sitten myöskin osaisi hyödyntää tätä. Ja sitten tuolla alhaalla lukeekin nuo edeltäjät, jotka on ehkä osalle tuttu, siellä on perusoikeus, tasa-arvo ja kansalaisuusohjelma, ja sitten kansalaisten Eurooppa-ohjelma, jotka on toiminut aikaisemmin myöskin täällä Suomessa, ja lisäyksenä sitten on tullut tämmöinen uusi unionin arvoja käsittelevä ohjelmalohko, eli jos nämä aikaisemmat ohjelmat on teille tuttuja, niin tästä löytyy samoja hakuja, mutta tätä on sitten laajennettu. Ja ihan semmoisia yleisiä hakukriteerejä, kun ehkä mietitte, että sopisiko teidän organisaatio siihen. Hakeorganisaatioiden tulee olla oikeushenkilöitä ja EU-alueelta. Hakija voi olla sitten joko päätoteuttaja tai kumppaniroolissa. Nämä on yleensä tyypillisesti semmoisia, että niissä muodostetaan konsortio. Eli tarvitaan kumppaneita. Ja pääsääntöisesti kahdenlaisia hakuja löytyy, on avoimia hankehakuja, mitkä on sitten auki kaikille näille sopiville kohderyhmille, ja sitten on semmoisia rajatumpia hakuja tietyille hakijaryhmille. Hankkeet voi olla kansallisia tai kansainvälisiä, ja hankebudjetti, jos mietitte niitä, että minkä kokoisia ne on, niin 75 000 euroa on tyypillisesti se, että mistä ylöspäin nämä hankkeet lähtee, toki poikkeuksiakin on. Ja hankkeiden oma rahoitusosuus on 10-20%.
Ja sitten näitä painopisteitä, eli nyt tämä viimeisin ohjelmakausi kun päättyi, niin siellä oli 15 erilaista hakua, ja nyt odotellaan sitten syksyllä seuraavan ohjelmakauden sitten alkamista, niin siellä oli tämän tyyppisiä ohjelmia, ja todennäköisesti nyt tässä seuraavassa työohjelmassa sitten on hyvin samantyyppisiä, niin voitte sitten miettiä sitten, että olisiko teillä tämän tyyppisistä hankkeista ideoita. Että eurooppalaiset arvot, sieltä löytyy sukupuolten tasa-arvoa, rasismin torjumista, lapsien oikeuksia, EU-kansalaisoikeuksia ja kansalaisten osallistumista, Euroopan kulttuuriperintöä, ystävyyskuntia ja sukupuoleen perustuvan väkivallan torjumista ja lapsia ja muihin riskiryhmiin kohdistuvan väkivallan torjumista muiden muassa. Ja tästä me nyt, kun aika käy vähin, niin voitaisiin melkein hypätä ylikin. Nopeasti ehkä voisi sanoa, että minkälaisiin toimiin sitä rahoitusta voi hakea, niin jos mä paritoista toimin, niin esimerkiksi tiedotukseen ja koulutukseen, sidosryhmien väliseen vastavuoroiseen oppimiseen, just tämä ystävyyskaupunkitoiminta, mutta myöskin nuo analyysit, seurantatoimet, tilastojen kerääminen, menetelmien kehittäminen, tutkimukset, analyysit, oppaat, raportit, tämän tyyppiset, jotka soveltuu ehkä sitten tutkimus- ja koulutuslaitoksillekin. Ja totta kai kansalaisyhteiskunnan organisaatioiden tukemiseen ja eurooppalaisten verkostojen valmiuksien kehittämiseen. Hakuprosessista vaan pari sanaa tässä, että haetaan sähköisesti sieltä Funding at Tenders-portaalista ja sieltä tutustuu huolellisesti sen kyseisen haun ohjeisiin. Siellä on erittäin hyvä semmoinen hakuasiakirja, mistä löytyy sitten tarkat yksityiskohtaiset ohjeet ja myöskin jokaista hausta on sitten komissiolta tai toimeenpanovirastolta sitten määrätty yhteyshenkilö, jolta saa aivan yksityiskohtaisia, sitten ohjeita. Että meidän yhteyspiste semmoisella vähän yleisemmällä tasolla neuvoo. Ja tätä aika usein niin kun kysytään tai tässä erehdytään, niin meidän yhteyspisteillä ei ole rooli näissä rahoituspäätöksissä, eli me ei osallistuta niihin. Ja sitten ajankohtaista näistä hakuprosesseista, että missä mennään. Tämän edellisen toimintakauden haut, niin ne on nyt sulkeutunut tuossa keväällä ja rahoituspäätöksiä nyt odotetaan. Osa on ehkä saanut nyt kesällä ja osa sitten saa syksyllä. Ja me saadaan yhteyspisteen sitten tilastoja tämän edellisen kauden hausta ja niistä läpimenneistä hankkeista, mutta ne hankkeet, mitkä ei ole mennyt läpi, niin niistä me ei saada mitään tietoa, että jos teille käy niin, niin sitten me toivotaan, että voitte ottaa meihin yhteyttä ja voidaan yhdessä sitten miettiä, että miten voi ehkä seuraavaa kertaa varten parantaa ja meillä on näitä tilastoja ja muuta, niin voidaan sitä yhdessä sitten analysoida. Ja seuraavat haut sitten, tuo työohjelma todennäköisesti siellä marraskuussa mahdollisesti ilmestyy, jossa sitten määritellään, että mitä ne haut on ja tarkemmin mitkä ne kriteerit on, niin sitten voidaan niistä kertoa tarkemmin. Ja sitten nämä haut todennäköisesti avautuu siellä mahdollisesti loppuvuodesta. Ja sitten ihan vaan nopeasti pari sanaa tästä meidän yhteyspisteestä, mikä nyt on perustettu sitten sinne oikeusministeriön alaisuuteen kansallisesti tekemään tiedottamistyötä, järjestää näitä tilaisuuksia, me ollaan sen takia täälläkin, ja sitten näissä kumppanihaun tukemisissa, koska aika usein nämä hankkeet vaatii sitten konsortion muodostamista, niin miten löytää semmoinen sopiva, hyvä konsortio, niin siinä voidaan sitten keskustella hakijoiden kanssa. Ja vielä lyhyesti sitten ajankohtaista tästä meidän yhteyspisteen toiminnasta, niin erittäin mielellään meitä saa kutsua puhumaan erilaisiin tilaisuuksiin, webinaareihin tai ihan paikan päälle, tai sitten jos teillä on itselläänkin joku isompi järjestö tai muu, niin ei tarvitse olla mikään semmoinen erityinen tilaisuus, vaan voidaan ihan sopia sitten ja tulla puhumaan pienempiinkin tilaisuuksiin. Tai sitten ihan ottaa Teams-palaveri ja voidaan sitten tällään kahdenkeskisesti keskustella ja miettiä niitä, niin tämmöistä työt tehdään, että käyttäkää ihmeessä hyväksi tätä, ottakaa yhteyttä meihin. Ja yhteyspisteen verkkosivuja seuraamalla, niin saatte sitten lisätietoa näistä ajankohtaisista asioista, se on se paras keino. Et kiitos kaikille mun puolesta, kun näette meitä täällä tapahtumassa, me ollaan täällä perjantaihasti, tulkaa nykäseen hihasta, me ollaan tämän tilaisuuden jälkeen tuossa käytävillä. Jos teillä nyt heräs kysymyksiä, niin tulkaa ihmeessä keskusteleen. Huomenna me ollaan Hansatorilla kello 13-17 pitämässä infopistettä, niin tervetuloa sinne. Erittäin paljon kiitoksia panelisteille, aivan huippumielenkiintoisesta keskustelusta. Kiitos yleisölle ja kiitos siellä etäyhteyksien päässä. Tavataan näissä merkeissä. Kiitoksia.